Moikka, mä oon Erika Wikman ja nyt me katsotaan videoita mun pitkän uran varrelta. No, kun joillain mun kaverilla niin sen välillä haluaisin, että kysyn sitä. Voi äiti, ei. Yhdellä kaverillani on kännykkässä. Joo, mutta sä saat sen vähän isompana. Mä olin varmaan tossa niinku 3. luokalla ja Tampereella Karosen koulussa kysyttiin, että ketkä lapset haluaisi tämmöiseen haastatteluun. Ja sitten mun sisäinen esiintyjä oli silleen, että totta kai mä haluan tuohon haastatteluohjelmaan ja se oli niin kivaa. Mä olin tonnen tosi tunnollinen ja kiltti. Missä toi söpö on nyt? Onko se mussa vielä? Hyvä ammatti. Mä haluaisin eläinlääkäriksi. Siis apua, tää kuulostaa siltä, että mä oon semmonen niinku oikeesti jotenkin haluan olla kaikille kiva ja hyvä ja kiltti ja toinen ihana maailmanpelastaja herkkis. Mun salainen haave oli se, että musta tulisi just jo pop-tähti. Totta kai se tuntui aika kaukaiselta, mutta sitten mä rakastin eläimiä, niin mä olin silleen, että okei, että mä voin pelastaa sit eläimiä, niin musta tulee eläinlääkäri. No, ei tullut, mutta silti hyvä ajatus. Niillä koulun matikoilla ei kyllä mihinkään kouluun olisi päässyt. Lukiossakin jäi lyhyt matikka kesken. Oikeesti käsken kohta mun fajan erottaa sen. Iira! Apua, mä en kestä mun On hiustyyliä. hyväksytty. Löydä moniulotteinen minäsi. Se itsensä kehittämiskurssi. Ouch! Johannilla on silloin se, joku koulutus. No, jos mä juttelen sen kanssa. Ei tarvii. Kyllä mä pärjään. No, totta kai sä pärjäät. Sori. Milen! Älä mieti! Pyydänkö Jimin? Älä. Joo. Mä tiedän. Mitä mä teen, jos se vaikka... No ota vähän ei rohkaisu. Apua, mulla tulee joku myötä häpeä tosta. Evelina Heinosen tai juttu lopu. Onko sulla mukaan joku hakija? No toi oli niin kivaa, kun mä olin tossa kohtaa 9-luokalla ja mä olin jo niin esiintyjä ihminen. Mua ei niinku yhtään kiinnostanut se, mitä muut teki niinku välitunneilla pihalla. Silleen, tytöt jahtas poikia, pojat tyttöjä. Mä olin vaan silleen, mua ei kiinnosta kukaan, mua kiinnostaa vaan tulla tähdeksi. Niin sit mä olin siellä musaluokas mun pianistiystävän kanssa aina. Ja sit mua kiinnosti totta kai myös näytteleminen. Että yhtäkkiä mä keksin, että musta voi tulla myös näyttelijä. Jotain kautta sain tietää aina, että jos oli joku koekuvaukset, niin totta kai menin. Ja sitten mä pääsin tähän Parasta aikaa -sarjaan. Sarjan nimi on Parasta aikaa, mutta se oli kyllä mun niinku lapsuuden ja nuoruuden semmoista parasta aikaa. Se oli niin hauskaa tehdä tota. Voiton jälkeen yöllä nukuin noin 1,5 tuntia yhteensä. No siltä ja näytätkin. aamulla mä oikein säpsähdin, että onko se kruunu mulla vai oliko se vain unta. Mutta kyllä se sitten siinä pöydällä oli. Tämä vuosihan nyt näyttää sen, että kuinka mä hoidan työni ja millainen on sitten mun uran jatkumo. Ihana Mulla vakava. on iso työkalu tässä, Mutta se on vakava joka juttu. mahdollistaa paljon ja aion saada aikaiseksi kyllä. No Ja sait sitten tietenkin aikaiseksi. mulla on se myös, että Siis tää tyyppi ei ole mikään paskanjauhaja. Se sanoo, että aion saada aikaiseksi, niin se on lunastanut sen. se on kiva innostaa myös nuorempaa väkeä tanssimusiikin pariin. Tanssimusiikin pariin. No onhan ihkommekin tanssimusiikkia, sitä voi tanssia. Tangomarkkinat tuntui tosi niinku kiinnostavalta. Mä oikeastaan sit toisella kerralla voitin. Ihanaa, kun mä oon tossakin niin tolleen jotenkin vakavana, että tämä on nyt tärkeä työkalu, jotta niin kuin silleen, että selkeästi mä oon ollut aina tosi tommonen määrätietoinen, ottanut tosi vakavasti sen, mitä on ollut meneillään. Ja se on tosi hienoa, koska se on se asenne, millä mä oon päässyt tähän asti. Että mä oon ollut niin kuin tosissani aina. Vaikka muut ei ole oikeasti aina uskonut, niin mä oon ollut silleen, ei kun mä uskon itse ja tää on niin kuin vakavaa ja mä aion hoitaa tämän asian niin kuin mä ajattelen. Tää oli mun koira. Oikeesti mä en kestä, kun mä oon tossa niin ylpeä. Siis silleen ylpeä siitä, että tässä mä nyt oon perkele. Siis hassua, että siitä Tango Kuningatar tosta äskeisestä haastattelusta tähän, niin siinä on aika paljon välissä jo tapahtunut. Että yhtäkkiä se karisma on ja se itsevarmuus on tota tasoa.
Siis toi oli niin parasta, koska ennen mä olin ollut just silleen iskelmäskenessä ja vähän parisuhteista niinku lehdissä silleen möyhötetty. Niin tää oli se, että nyt mä osallistunut UMK:hon ja levyyhtiöt oli vähän sitä mieltä aina, että no onko se UMK nyt ihan hyvä paikka, koska se ei ollut hetkeen artisteille kauhean uraa eteenpäin vievä paikka tämä UMK. Mutta sitten mä olin vaan silleen, että se ei ole mitään menetettävää. Että mä haluan nyt niinku tuoda esiin ihmisille sen, että mikä mä oikeasti oon, miten mä haluan ilmaista itseäni ja mihin maailmaan mä niinku kuulun ja uskon. Niin toi oli niin tommonen hetki, että mä niinku kuningatar valtaistuimella ja sit toi sauva ja noi karhut. Ja ne karhut oli muuten mun ihan oma idea, koska alkuperäinen kikki oli aina piti sellaista nallekarhua kainalossa, niin mä ajattelin, että me otetaan vaan tällaiset suomikarhut tohon. Onhan tää vähän tämmönen pikkukakkonen tää esitys, mutta kadehdittu playboy! Kun et jaksa enää esittää mitään, kun et suuta pysty supussa. Sen jälkeen julkaistiin mun tähän asti varmaan isoin hitti, eli Syntisten pöytä. Ja tää oli siis vitsi tää, koska niinku toi Kikki-Olina räjäytti potin. Siis silleen, että mun ura lähti pop-tähtenä nousuun. Ihan siis eri lailla miten koskaan ennen mun elämässä. Ja siis edelleen se edusti semmoista kuvastoa, röyhkeä, nuori nainen, joka ei pyytele anteeksi, leikkii raamatullisella kuvastolla, eroottisilla vivahteilla. Kaikki se semmonen, mitä Suomessa oikeasti vaan oltiin viimeksi nähty silleen Kikan tekemänä. Mä tiesin, että tälle on tilausta Suomessa. Että oikeasti Suomen horot tarvii niinku pop-taivaalle esikuvaa. Et mä olin eka yli 20 vuoteen, joka tämmöistä tekee. Niin kyllä sitä on alkanut näkyä nyt naisartisteilla Suomessa kaikenlaista ihanaa kuvastoa. Ja se on ihanaa. Täälläkin naiset alkaa vapautua. Istun luotsikalla ja olo tuntuu runnellulta. Ei maistu aamukahvi. Ei maistu pulla! Taas on painettu vastaan, tulee ihan saatkulla. Baby, hei, mä oon valmis. Anna tulla! Okei, no, mutta sitten alkoi aurinko taas yhtäkkiä paistaa, että alkoi niinku elämä jotenkin tuntuu taas ja inspiraatio alkoi tulla. Ja alkoi taas niinku UMK sykkimään sydämessä. Tutustuin Kääriään siinä vuonna, kun hän voitti UMK, niin niihin aikoihin mä tutustuin Kääriään. Ja siitä alkoikin ihana ystävyys. Sitten Kääriä pyysi mua tosiaan fiittaan tähän ruoskaan. Vitsi, se oli siistiä, kun ne pyysi mua tuohon. Mä olin ihan silleen, mitä? Et UMK-väliaikashowhun meno on aina niin kuin maailman kivoin juttu, koska siinä ei tarvitse kilpailla, mutta pääsee silti UMK-lavalle. Parasta ikinä, suosittelen kaikille. Vitsi, Kääriänkaan on aina hauska tehdä juttuja. Ja mä oon oikeasti niin iloinen, kun Kääriästä on tullut niin ikoninen hahmo tässä koko Euroviisuskenessä. Siis mä olin tonne ihana psyko-pommi, nukke. Mä rakastan ruoskabiisiä. Tää oli niin se, että mä sain toteuttaa taas niin kuin ihan kaikkia fantasioitani tässä. Tulee ruoskaa. Ja kipu kiihottaa! Ja tuossa hetkessä en kyllä todellakaan arvannut, että olisin menossa itse UMK:hon seuraavana vuonna voittamaan. Täytyy sanoa kyllä, että UMK on ollut mun elämässä iso juttu. Ich komme. Mä oon nyt menossa Euroviisuihin biisillä, josta mä pidän tosi paljon, joka on niinku täysin mua. Ja sillä, että mitä mä haluan sanoa. Mitä tää mun koko juttu haluaa sanoa. Se on sitä samaa, mitä mä oon hokenut aina. Sinä saat olla sellainen kuin olet. Sinä et ole liikaa. Mä ymmärrän, jos pelottaa se, että onko liikaa muille. Mutta oikeesti, sit kun vaan uskaltaa päästää irti niistä silleen, että antaa sen sisäisen minänsä tulla valloilleen ja
Niin tää on se juttu. Mä haluan viestittää niinku naisille ja queer-yhteisöille, että jokainen saisi olla se, kuka on, ilmaista itseään just niin ylitsevuotavasti tai vähän tai miten haluaa. Mä en halua sanoa tähän muuta kuin, että mä en ole menossa yksin sinne Baseliin, vaan te kaikki, joita tää mun maailma ja sanoma koskettaa, liikuttaa ja joihin se vaikuttaa, niin te ootte mun mukana. Me tehdään tää yhdessä. Eikö niin? Moi moi!